Tervetuloa 11 jaksoon Asphalt Escort-projektiin. Tällä kertaa me kasataan tuo OHC-moottori melkein valmiiksi tai asennusvalmiiksi ainakin. Että ei mitään muuta, mennään tallille kahtoon, mitä tallilla tapahtuu. Tuleeko hyvä? Hyvä tulee. Ootapa. Tässä on ainakin säästävä nokkapyörä nyt pyöriä kevyesti. Joo. Sää rupeaa olemaan siisti paketti. Oh. Vielä nuo eristeet tuohon putkeen ja sitten tähän se laittaa. Joo. Pakotus. Termostaatti ja nokkapyörä nyt valmistuu kohta. Oliko tuo alkuperäinen tuo imusarja? On. Imusarja on paikalla. Saa pukista pois, niin vauhtipyörä pitää ja sitten tuo kytkin laittaa tonne. Näytäpä tuo kytkilevy. Siinä on sintterilevy ja sitten on asetelma. Kyllä. Kaasuttimet vielä ultrapestää ja vaihdetaan tuo tiivisteet niihin ja sitten kai tuli tuo uusi kaasuvipu hässäkkä tuohon noin ja sitten oli noin tuplavaijereilla, niin saa tulee semmoinen siisti näköinen paketti sitten ja kohta saisikin alkaa sitten korin kimppuun. Osat ei ole vielä Englannissa tullut tuohon mun omaan projektiin, että heti kun tulee, niin jatketaan sitä. Ei muuta kuin seuraavaan jaksoon. Moi!